Vikakahta. Okei. Voi vittu! Kuolit sä vikaan vaan vai? No en ihan. 94. Mä fuck. Toi oli niin lähellä. Toski äsken niin niillä oli ihan hyvä liini, mutta ne vaan kusi sen tollasilla vitu hökälöön. No niin. Lamen sitä. Tai niinku, no mitä vittua. Vaikka nää on ihan vitu eri tason tiimi, niin mä en ihmetellyt, että noin kävi. Tai niinku silleen. Mä en ollut hämilläni, että noin kävi. Se oli Eihän Liquidin niinku huono oo, ne niinku ammattipelaajia siitä. On ne selkeästi huonompi kuin Italia. No, Mikäkään niin, rating-ero niillä on? Joku 1000. No mut niin, mut ei niillä mun mielestä pitäis olla niin iso eroa. Mun papereissa, no okei joo, no Vitalitilla on Chaivu. Joka on ihan kakka. Chaivu otti tylin 4 tappaa tälle halfille, just yksi Niin. oli oma. Mun Goat Donkey ei ois ikin tehnyt noin. Onks Donks Ai jaa. goat? No ei. Se ois mun goat, jos se ois niinku, jos se ois komea. Mut onhan se Donkey nyt ylivoimaisesti paras pelaaja. Entä Kyosuke? No se on pelannut ihan hyvin, mut se on pelannut yhden turnauksen. Totta. Ja siinä välillä Donk on käynyt voittaa yhden turnauksen. Totta. Kyllä kun minä ja Matti oltais silloin pelattu painihajulle. Hyvin Mille jättä kun painihajulla? Peina, muistat silloin kun oli niitä vitu. Niitä, että kuka jyrää ja voittaa. Mut te ette luottanut niin paljon, että jos ette metannu. Ei me Jotenkin heitte vaan läpällä. Niin. Niin, kun minä ja Matti ollaan niin kahjaa, että me oltais yli vedetty läpällä vaan. Tepattu Ai vähän. jaa. Sitten kun ois voittanut kuin 2 peliä. Tai silleen, että mitä vittu, molemmat oli silleen, että Pain voittaa. Tai Matti oli silleen, että mäkin olin silleen. Siinä ois voittanut kuin 2 peliä, niin kyllä mä oon sen jälkeen ruvettu pettaa varmaan. Pökäle paine. Niin, en tiedä. Mitä vittu nää äijät teunaa? Ai jaa. Tää on ihan normaali toimintaa. Yes! Joo! Joo, mä sain sen läpi! Yes! Nyt mä voin lähteä ulos niinku ilosena. Ai saatana tää natsaa. Tää on niin vitun paska tää leveli. 723. Tää on niin vitun paska. Aha.